niin, Rikku ja Ville taas täällä videoblogien parissa ja nyt on tullut uusi raportti Verkkokauppa Suomessa 2019 ja lähdetään siitä juttelemaan. Toivottavasti kaikki ei huomannut sen, että meidän uusi raportti on tullut Verkkokauppa Suomessa 2019. Siitä pitäisi löytyä niin kuin kaikki tarvittava verkkoliiketoimintaan liittyvä. Tämä ainakin pitkälti niin kuin siitä saa hyviä vinkkejä sitten, että mitkä jutut on nousussa muun muassa maksutapoja ja niin kuin alojen ja eri segmenttien osalta. Joo. Ja perinteisesti raportissa oli 3 segmenttiä, mitä tarkasteltiin, eli matkailu, tavarat tai tavaramyynti ja palvelut. Ja nyt tänään keskitytään sitten näihin palveluihin, mikä oli suurin kasvaja näistä. Mm. Tosiaan tämä palvelusegmentti oli 2018 oli 17% koko verkkokauppamarkkinasta ja nyt se oli sitten kasvanut 21%, eli suurin kasvu näistä segmenteistä. No nyt kun keskitytään näihin palveluihin, niin haluatko antaa jotain näkemystä, että miksi palvelut on nousussa ja mihin tässä pitäisi keskittyä? Kun me oltiin Rikunkin kanssa tuossa Yhdysvalloissa käymässä ja mietittiin just, että olisiko sieltä jotain niin kuin tuomista Suomeen tai niin kuin muuta siinä palvelukulttuurissa tai muussa sitten. Mutta miten niin kuin verkkokaupassa se niin kuin mun mielestä näkyy se palveluiden niin kuin lisääntyminen kautta niin kuin se kasvu sitten tuossa segmentissä, niin luulen, että se johtuu siitä, että asiakkaat haluaa enemmän sitä itsepalvelumeininkiä siihen palveluun. Eli halutaan tilata ruokaa netistä, halutaan kuunnella musiikki netistä, tietenkin kai jokainen tietää Spotifyta ja katsoa Netflixiä niin kuin suoratoista palveluista. Mutta sitten niin kuin myös varata vaikka parturiajat ja hierontaajat ja muut, niin kuin kaikki hoitaa laskut, hoitaa netistä suoraan. Kyllä, niin sillä itsepalvelumeiningillä. Ja ihmiset on nimenomaan tottunut tähän, että mä ainakin näen sen niin, että se ei ole enää vaan semmoinen lisä, vaan ihmiset haluaa sen ja haluaa tehdä sen itse ja heti. Kukaan ei ole enää valmis odottamaan messivuille ja niin kuin, pyydä tarjosta tai ota yhteyttä tai tälleen, vaan se, että niin kuin se pitää olla sieltä silleen saatavilla, että sä voit itse tehdä sen, itse etsiä sen tiedon. Hyvä esimerkki, mikä niin kuin Suomessakin on yleistynyt, niin jokainen tietää McDonald'sia ja McDonald'seihin on tullut ne itsepalvelukassat, niin kuin ihan fyysiseen niin kuin ravintolaan tullut ne kassat. Niin se ainakin on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että porukka niin kuin ostaa enemmän kuin he saa niin kuin itse päättää rauhassa. Tietenkin se asiakaspalvelukokemus on sitten vähän erilainen, koska siinä ei ole sitä henkilöä sitten kertomassa niistä jutuista ja siinä ei saa niin paljon sitten irti ehkä siitä koneelta. Mutta tuollaiselle vahvalle niin kuin brändille niin se onnistuu aika helposti, koska ihmiset tuntee ne tuotteet jo. Ja, kyllä. Ja itse ainakin tykkään sitä ja käytettiin sielläkin reissussa. Niin. Ja jos miettii muutenkin tätä vaikka yleisestikin matkailua tai muuta, niin kuinka paljon niin kuin eri palveluja käytettiin, johon vaan kirjauduttiin ja saman tien kortti kiinni ja sitten sä pystyt käyttämään sitä vaikka Lyftiä tai Uberia tai varaat kämpät Airbnbstä tai muusta. Et ei meidän tarvinnut olla yhteydessä mihinkään matkatoimistoon tai muuta. Ja auton vuokraaminen niin, ja kaikki. Kaikki tapahtuu niin kuin saman tien ja pystytään itse tekemään se. Kyllä. Et tämän takia niin kuin verkkokaupassakin pitäisi panostaa siihen palveluun. Tavallaan annetaan asiakkaille kaikki tarvittavaa, että pystyy itse suorittamaan sen. Ja sehän tukee myös myyntiä, että siihen ei mene niin paljon resursseja, kun sen tekee valmiiksi. Kyllä. Ja vähän niin kuin siirretään se niin kuin asiakaspalvelutyö sinne asiakkaalle. Ja jos sen tapauksessa se toimii, ja jos sen tapauksessa se ei välttämättä toimi, että jos sä menet johonkin hienoon ravintolaan, missä se asiakaspalvelu on niin kuin, ihan niin kuin se keskeinen osa sitä kokemusta, niin siellä se ei tietenkään toimi. Mutta sitten käytiin semmoisessa ravintolassa kuin Spyse nimeltään Spice, niin kuin Mauste Y:llä, niin käytiin siellä ja se oli tämmöinen niin kuin yhdistetty hyvä ruoka ja sitten robotti, joka teki sen ruoan. Siellä oli itsepalvelukassa, mistä tilattiin se ruoka ja sitten mä näen, kun siellä niin kuin ravintolan perällä on se robotti, niin se alkaa tekemään sitä mun ruokaa ja se pyörittää sitä siellä. Toki sitten ihminen ottaa sen ruoan siitä vielä ja viimeistelee sen, mutta niin kuin pitkälti se on niin kuin automatisoitu prosessi kuitenkin. Niin. Ja kuinka hieno kokemus tässä tuli, se oli hauska, se oli nopea ja siellä tarvii olla yksi työntekijä, jonka ei tarvinnut tehdä ruokaa. Kyllä. Kuinka tehokasta se on. Kyllä. Mutta ehkä tästä voitaisiin nivota, me haluttiin niin kuin miettiä tätä, että palveluihin pitäisi panostaa ja asiakkaiden itsepalveluun, niin tavallaan vinkki verkkokauppiaille, että miten tätä voisi helpottaa asiakkaiden niin kuin tekemistä ja tarjota palvelua. Että sen ei tarvitse olla välttämättä itsepalvelu, mutta se, että autetaan asiakasta eteenpäin. Kyllä. Sulla oli tästä
hyvä vinkki. No niin kuin miten verkkokauppia, niin se kannattaa toteuttaa, niin tietenkin aika useasta verkkokaupassa löytyy se usein kysymykset osio. Eli tietenkin kun sinne asiakaspalvelu on vuosien tai jonkun ajan kuluessa tullut niitä kysymyksiä ja tiedostaa jotain kysymyksiä ehkä itsekin, niin vaikka palautuksiin tai tilaamiseen tai maksutapoihin, mihin tahansa liittyen, tai siihen tuotteeseen itsessään liittyen, niin sieltä olisi hyvä löytyä se usein kysytyt kysymykset osio. Ja sitten niin kuin, tietenkin sen tueksi sitten joku chatti tai puhelinnumero, mistä sitten tarpeen vaatiessa saa, tai joku yhteydenottolomake, mistä saa niin kuin yhteyden, sitten jos ei sieltä löydy sitä vastausta. Sitten mitä tuohon niin kuin asiakaspalveluun tulee ja sen parantamiseen, niin itse ainakin syttynyt tästä sähköpostiautomaatiosta. Eli on erilaisia sovelluksia, niin kuin esimerkiksi Klaviyo, mitä itse käytän. Ja se perustuu siihen, että niin kuin siellä saat tehtyä semmoisia niin kuin flowta, niin kuin mihin saat laitettua vaikka pelastaa hylätty ostoskorin tai kiittää asiakasta tilauksesta ja kiittää asiakasta uutiskirjan tilauksesta. Ja siinä saat periaatteessa sitten laitettua erilaisia steppejä, että okei, tietyn ajan kuluessa asiakkaalle lähtee joku viesti. Hyvä esimerkki voisi olla vaikka joku parturi, joka käyttää sitä, että se parturi tuntee asiakkaansa sillä tavalla, että okei, tämä käy 4 viikon välein, tämä käy 5 viikon välein, tämä käy 6 viikon välein. Niin asiakas tai se parturi voisi laittaa sen siihen flowhun ja sieltä niin kuin asiakas sitten saisi aina 30 päivän jälkeen, että okei, että sun kannattaisi nyt varata uusi aika parturiin. Niin mun mielestä se on niin kuin kova juttu, miten saat olla niin kuin automaatiolla tehtyä persoonallisen kokemuksen sitten. Niin kuin. Ja taas saa ne asiakkaat, jotka on jo käynyt, niin aktivoitumaan uudelleen. Kyllä. Ja se on sitä palvelua, että siinä säästää sitä asiakkaankin aikaa. Että tavallaan muistutetaan, että hei, että nyt tuosta olisi aika käyvä. Jep. Ja sitten myös sen toi niin kuin hylätyn ostoskorin niin kuin pelastaminen. Että jostain syystä asiakas ei ole vienyt sitä ostosta loppuun, niin asiakkaalle saadaan sitten lähetettyä vaikka 4 tunnin jälkeen, jos asiakkaalla ei ole jostain syystä ollut vaikka luottokortti siinä mukana. Mutta nähdään, että asiakas ei ottanut sen jostain syystä keskeen. Se on jonkunnäköinen signaali siitä, että asiakas haluaisi ostaa sen tuotteen. Mutta niin kuin, sitten siinä pystyy erilaista alennuskuponkia, jolla niin kuin varmistetaan se konversio sitten, sitten siellä. Tai samalla tavalla palveluna suositellaan tämän tuotteet, jotka sopii toiseen tuotteeseen tai jotain, mikä tarvitsee täydennystä. Kyllä. Niin tavallaan sähköpostimarkkinointi ei ole mikään uusi temppu, mutta se miten sitä voi käyttää, niin sitä voi ajatella uudestaan ja tavallaan palveluna asiakkaalle. Kyllä. Ja automatisoida se, että niin kuin se tuntuu asiakkaasta kuitenkin sillä henkilökohtaiselta. Sitten hän saa niin kuin sieltä viestin. Ja tietenkin se tone of voice, mikä siinä viestissä on, niin siitäkin voi saada sitten henkilökohtaisesti kuitenkin. Kyllä. No tässä nyt on puhuttu näistä palveluista, niin ehkä voitaisiin paketoida vähän tätä videota, jotta Antia, mitä tässä haluttiin sanoa. Niin voisiko sanoa, että tämä pihvi oli se, että se palveluala on nyt kasvussa, ihmiset selvästi haluaa käyttää niitä palveluita, niin miksi ihmiset haluaa käyttää näitä? No ihmiset haluaa käyttää palveluita sen takia, että okei, ihmiset haluaa myös sitä palvelua niiltä, niin kuin, on se sitten kyseessä joku sovellus, vaikka Spotify siinä mielessä, että siellä suositellaan sulle niitä tiettyjä biisejä, tehdään valmiita soittolistoja. Tai sitten, että joku palvelu sitten ehkä suosittelisi just sulle sopivaa matkaa tai majoitusmuotoa. Ja sekin ehkä just miettii, että minkälaisia palveluita on nyt, että vakuutukset tai muuta. Vähän tämmöisiä niin kuin välttämättömiä asioita, jotka pitää hoitaa, niin ei kukaan halua käyttää aikaa niihin. Että nimenomaan se ajansäästö ja helppous ja se, että pystyy vertailemaan. Kyllä. Niin se varmasti tekee sitä, että ihmiset on nyt valmiita käyttämään verkkopalveluita. Kyllä. Vaikka vakuutuksen maksamiseen. Ei kukaan halua mennä mihinkään konttorille enää hoitamaan tätä asiaa. Että ne olisi saatavilla sieltä verkosta. Asiakas pystyy itse niin kuin hoitamaan se koko prosessin. Niin kuin tarvittaessa ilman mitään niin kuin avustusta. Että on se sitten ruokaa liittyvä ruokaverkkokauppaan tai niihin vakuutuspalveluihin tai, tai laskunmaksuun tai muuhun. Niin kuin, että se tapahtuu siellä palvelutuotteen niin kuin ympäristössä helposti. Eli palvelut kasvaa, panostakaa niihin. Toisena voisi varmasti sanoa, että tämä itsepalveluelementti, mistä nyt puhuttiin myös äsken, että tavallaan se tieto olisi siellä saatavilla. Eli panostakaa niihin asiakkaan itsepalveluun ja siihen, mistä sitä tietoa on saatavilla. Kyllä. Ja mä luulen, että me molemmat haluttaisiin jotain hyviä esimerkkejä siitä, että minkälaisia palvelukokemuksia teillä on tai mitä palveluita te käytätte, mitkä niin kuin ehkä toimii noilla periaatteilla, niin heittäkää kommenttikenttään siitä jotain vinkkejä meille.
Jes, tässä varmaan tämä video tullaan raportista jauhamaan paljon ja tekemään muita videoblogeja. Ottakaa raportti lukuu. Löytyy patreon.comista verkkosivuilta ja Verkkokauppa Suomessa 2019 ilmanen. Löytyy kaikki, mitä sinun tarvitsee tietää verkkoa.